Pari sanaa Labolineista. Uskon, että teille monelle tuttu yritys, mutta tosiaan suomalainen perheyritys ollaan ja tuodaan maahan useiden eri valmistajien tuotteita, ja tämä suojakaapit on yksi iso tuoteryhmä ollut meille jo useita vuosia, eli sinne sisältyy erityyppisiä laitetyyppejä, mutta tosiaan päätoimipiste meillä Helsingissä, ja nykyään sitten huoltoyksiköitä on muuallakin kuin Helsingissä, että muun muassa Kuopio nyt aukesi tuossa viime vuoden aikana. Eli koko maata käytännössä operoidaan. Ja kaikkiin näihin laitteisiin, kuten näihin kakkosluokan suojakaapeihin, liittyy keskeisessä roolissa ne vuosihuollot ja niiden testaaminen. Eli ne tulee tietysti aina toimittajankin huomioida. Ja muita, mitä nämä meidän olennaisimmat laiteryhmät on, niin suojakaappien lisäksi kylmäsäilytyspuolen laitteet, niihin liittyvät seurantavälineet, lämpölaitteet, ilma- ja vedenpuhdistuslaitteistot sekä sitten kaikkein pienempiä laboratorionäytteiden käsittelyyn liittyviä laitteistoja ja välineitä. Ja itse vastaan myös tästä kemikaalisäilytyspuolesta, joka sitten liittyy muun muassa vetokaappeihin hyvin usein. Eli se on myös tärkeässä. Ja sitten näiden lisäksi vielä tämä välinehuolto sinne pesu, sterilointipuoli ja jonkin verran mittalaitepuolta. Mutta näihin tosiaan nyt ei tässä enempää. Näette ne tuolta meidän kotisivuilta, jos haluatte tutustua, mitä ne muut tuoteryhmät on, niin voitte käydä ne läpi. Suojakaappien osalta meillä on useita valmistajia, jotka tekee suojakaappeja, ja me ollaan monelta eri valmistajalta vuosien saatossa toimitettu niitä. Eli meillä on aika laaja kontaktiverkosto ja usean valmistajan koulutuksia kierretty meidän henkilöstö, ja sitä kautta haettu sit tietotaitoa ja yritetty sitä mahdollisimman hyvin jakaa sinne meidän asiakaskuntaankin. Eli tämä ESCO on ollut meille pitkään tärkein, mutta sinne on tullut jatkuvasti myös lisää ja saatu sitä tietotaitoa sit eri puolilta maailmaa, mitkä liittyy tavalla tai toisella myös suojakaappeihin. Eli nyt tavoitteena meillä olisi löytää vastauksia, että miksi nyt ylipäätään käytetään kakkosluokan suojakaappeja, mitä ne vaatimukset on näille mikrobiologisille suojakaapeille, ja sitten, että mitä asioita siihen turvalliseen käyttämiseen ja ergonomiaan näiden käytössä liittyy, mitä pitäisi ymmärtää ja huomioida, ja sitten mitä ylläpitorutiineja ja huoltotoimenpiteitä täytyisi sitten huomioida myös ajan saatossa, kun sitä kaappia käytetään. Ja toki myös osittain vähän liipataan tuonne tilasuunnitteluun, eli ollaan hankkimassa esimerkiksi jotain tämmöistä isompaa laitetta, suojakaappia, niin että miten se on niin kuin mahdollista toimittaa, tai onko se joku tila vaikka ihan mahdoton, että sinne ei saisi semmoista. Mutta tosiaan ihan lyhkäisesti vielä loppuun siitäkin tulee. Mutta näihin nyt ainakin toivotaan, että löydän vastauksia teille. Meillä on olemassa eri päätyyppejä, mihin näitä suojakaappeja jaetaan. Näistä meillä on nyt tämä kakkosluokan suojakaapit on se keskeinen tämän aiheena oleva, mutta käyn nämä sen takia läpi, että ymmärrätte, että mitä niin kuin kategorioita ylipäätään on olemassa. Eli että tiedetään, mistä me nyt oikeasti puhutaan. Eli monesti puhutaan laminaarikaapeista, ja mäkin menen tapaamaan asiakkaita, niin tosi moni puhuu aina laminaarista, mutta se voi tarkoittaa monen eri käyttöpaikan osalta hyvin erilaista tai laitettakin. Eli laminaarivirtaus tarkoittaa suoraviivasta virtausta, eli se niin kuin sitä käytetään hyväksi käytännössä kaikissa suojakaapeissa, joissa tämä jonkunlainen ilmavirtaus on se suojaava tekijä. Eli jos me puhutaan kansainvälisten valmistajien kanssa, niin laminaarikaapilla he ymmärtää tällaisen pystytään vaakavirtauksella toimivan kaapin, mikä suojaa pelkästään tuotetta, ei
käyttäjää, eli semmoinen, mikä puhaltaa vaan työtilaa, puhtaa ilma ja sieltä se tulee huonetilaa. Mutta tosiaan se johtaa harhaan, jos halutaan laite, mikä suojaa myös käyttäjää ja sitä ympäristöä siltä tuotteelta. Muun muassa sillä mikrobiologiassa, virologian puolella, lääkekäsittelyssä, tuotteiden kanssa, mitkä voisivat olla jotenkin haitallisia sille henkilölle tai sitten ympäristölle, niin tulisi aina olla se kakkosluokan suojakaappi, jotta sitten se tuotteen partikkelit tai aerosolit ei pääty sinne tai altistaa sitä henkilöä. Mutta tosiaan laminaarivirtauskaappi on olemassa semmoinen kaappityyppi, ja niistä on paljon kanssa erilaisia malleja olemassa. Sitten on vetokaapit, mitä ehkä kaikkein eniten, eli kaapit, mitkä imee poistokanavan kautta pois tuonne huippuimurin läpi ilman, sitten eikä suojaa pelkkää käyttäjää. Sitten on suodatinvetokaappi, mikä on hyvin samanlainen kuin tämä perinteinen vetokaappi, mutta sillä erotuksella, että se yleensä on mahdollista asentaa melkein tilaan kuin tilaa, ja siellä on ne suodattimet, mitkä sitten korvaa usein sen poistokanavan liitännän. Eli se suodattimet valitaan sen mukaan, että se niin kuin poistaa ne kemikaalihöyryt tai partikkelit, aerosolit ilmasta, mitä siinä työssä sitten vapautuu niistä tuotteista. Sitten me päästään näihin mikrobiologisiin suojakaappeihin, eli siellä on 3 luokkaan jakautuu tämä EN-standardi, mikä ne määrittelee ja minkä mukaan kaikki kaapit on sitten markkinoilla sertifioitu. Eli siellä on aina oltava joku 3. osapuoli sen toimittajan lisäksi, joka on ne ulkopuolisena tahona sertifioinut sen kyseisen kaappityypin ja kaikki sen alla olevat koko luokat tai mallit. Ja sen takia siinä tulee aina vähän rajoja vastaan, että miten paljon voi kustomoida esimerkiksi jotain kaappia, koska usein sekin tulee vastaan, että joku käyttökohde edellyttää hyvinkin laajaa niin kuin muutostyötä sille kaapille, että jotain erikoisempaa tehdään. Mutta luokan 1 suojakaappi toimii kuin suodatinvetokaappi, eli se suojaa pelkästään sitä henkilöä. Se imee ilman, suodattaa poistuvan ilman ja HEPA-suodattimien läpi. Eli se mahdollistaa mikrobiologisten niin kuin tuotteiden käsittelyn, mutta tosiaan se ei suojaa sitä tuotetta kontaminaatiolta, eli se altistuu sille ulkoapäin tulevalle ilmalle. Sitten kakkosluokan suojakaapeissa sitten tulee myös tämä henkilösuojaus, ympäristön suojaus, ja siitä tulee kohta kuvia vielä tarkemmin. Mennään siihen tarkemmin ihan kohta siis. Ja luokan 3 suojakaapit on sitten ihan täysin kaasutiiviitä, eristettyjä negatiivisella paineella olevia kaappeja, missä sitten tosiaan on mahdollista käsitellä niitä vaarallisimpia mikroorganismejakin. Ja näiden päälle tulee vielä isolaattoreita, olosuhdekontrolloituja kaappeja, missä sitten pystyy lämpöä ja kosteutta esimerkiksi säätämään monesti. Eli tämä EN-standardi, mikä määrittelee mikrobiologiset suojakaapit, antaa hyvin tarkat raamit sille, minkälainen sen kaapin pitää olla aina kyseisessä luokassa, mitkä on ne vaatimukset virtauksen, hälytyksien ja sen turvallisuuden osalta. Ja suodatuksen myöskin. Eli se antaa ne ohjeet ja minkä mukaan se sitten sertifioidaan. Tässä tosiaan vielä havainnollistava kuva, että miten tämä ykkösluokan kaappi toimii. Tässä nähdään se ero. Ja jos olisi kyseessä tosiaan laminaarikaappi, mitä tässä äskeisen listan ensimmäisenä oli, niin se toimisi vain virtauksena päinvastoin. Eli se imee ylhäältä yleensä ilman ja puhaltaa sen työtilaa ja sieltä ulos. Sitten mennään tähän kakkosluokkaan ja sen virtauksiin. Eli näistäkin on olemassa tämän kyseisen standardin alla eri tämmöisiä tyyppejä, eli siellä sekin jakaantuu vielä 4 kategoriaan, mistä nyt
on vakiintunut vuosien saatossa hyvin yleisimmäksi tämmöinen kuin A2 ja B2-tyypit, mitkä tuossa nyt näette kohta kuvassa. Ja näiden lisäksi löytyy vielä nämä, jos on vaikka karsinogeenisten lääkeaineiden käsittely tai sytostaattien käsittely, niin on niin sanotut sytostaattikaapit, missä tulee vielä tämä DIN 12890-normi ja sen edellyttämät lisäsuodattimet sinne kaappiin. Eli niissä on vielä tämmöisiä alakategorioita olemassa, mutta tosiaan nämä on hyvä tiedostaa, että on paljon vaihtoehtoja, vaikka ne päälle päin moni saattaa näyttää hyvinkin samanlaiselta kaapin möhkäleeltä, niin kuin tässä kuvassa. Ja sitten kaiken kukkuraksi. Meillä on joka maanosassa suurin piirtein oma standardi, eli Jenkeissä, Briteissä, Japanissa on hyvin samantyyppiset standardit kuin tämä Euroopassa käytetty EN-standardisto, eli siellä on oma harmonisoitu standardi, mikä saattaa olla lähes sama joka paikassa, mutta niissä on jotain pieniä eroja, eli toisilla kaappivalmistajilla muun muassa on sitten eri maan osia vähän eri kaapit, ja kuten luonnollista, niin ne pitää aina sertifioida kukin kaappiana sen kyseisen standardin mukaan erikseen, eli että ihan joka puolelle maailmaa ei viedä lainkaan samoja kaappeja. Sitten tässä nyt nähdään eka varsinainen kuva, että miten niin kuin tämmöinen luokan 2 mikrobiologinen suojakaappi ja sen virtaukset menee. Eli tämä on kaikkein yleisin kaappimalli, mitä meillä Suomessa on mikrobiologisissa kaapeissa saatavilla. Eli tässä nyt tämä kuva tarkoittaa sitä, että täältä vihreät nuolet tuo tämän ilman huonetilasta sinne työaukon kautta sinne työtilaan, ja heti siinä tulee olla ritillä tai mallista riippuen, se voi olla erilaiset ilma-aukot, että ne menee se likainen ilma aina sinne työtason alta siten, että siitä ei mikään osa ilmasta saisi päätyä siihen työtasolle, jossa sitten käsitellään aseptisesti niitä tuotteita, ja tosiaan työtason alta sen ilman tulisi kulkea tuolta ilmapaneeleiden välistä aina puhaltimelle ja sieltä sitten tänne pääsuodattimelle, mikä on työtason yläpuolella. Ja noin 70% ilmasta, vähän mallista riippuen, niin kiertää yleensä tässä kaappityypissä uudestaan ja uudestaan sen pääsuodattimen kautta. Ja se noin 30-35% poistuu sitten tuolta poistokanavan kautta kaapista ulos. Eli tässä on pääsuodattin on työtason yläpuolella ja poistokanavassa samanlainen HEPA-suodatin, eli lähtökohtaisesti näissä H14 HEPA-suodattimia käytetään. Eli käytännössä yhtä puhdas ilma tulee ulos kaapista kuin mitä se kaappi puhaltaa tänne työtilaan. Ja se, mitä tänne alas työtasolle puhalletaan, niin se ilmamäärä, niin siinä käytetään sitä laminaaria suoraviivaista virtausta, eli sillä minimoidaan, että täällä ei olisi pyörteitä, eli siellä ei tule turbulenttisia virtauksia, eli mahdollisimman hallitusti yritetään ohjata se ilma tänne työtason ympärillä olevista ilma-aukoista sisään, jolloin me pystytään välttämään mahdolliset vaikka ristikontaminaatiot siellä työtasolla. Eli tämä oli se kaikkein yleisin näistä kaapeista, joten tähän heti alkuun tämän kuvan sen takia. Sitten on olemassa tämä toinen, mikä tämä B2-tyyppi on, eli jos on käyttökohteita, missä on hyvin paljon vaikka kemikaaleja käytetään. Tämä on harvinaisempi, mutta näitä tulee välillä aina vastaan, ja jonkin verran Suomeen toimitetaan tätäkin kaappityyppiä, eli jos käsitellään vaikka paljon ilmaa raskaampaa kemikaalia siinä työssä, tai no se nyt on yleisin kohde, niin jota ei haluta, että se niin kuin kertyisi siihen ilmakiertoon, eli jos sieltä pyörii noin 70% ilmasta siellä kaapin sisällä, niin
jos siellä olisi liuotiainetta esimerkiksi paljon kierrossa, niin siinä tulee jo se riski, että se tulipalovaarakin jopa, joka on hyvä huomioida, kun käsitellään vaikka desinfektioaineita suurissa määrin. Niin se minimoituu myös samalla, kun saadaan ilmakiertää pois saman tien kaapista sillä, että tämä ottaa ylhäältä tulevan kaiken ilman aina tuolta kaapin päältä ja puhaltaa sitten laminaarin ilmavirtauksen tähän työtilaan. Ja sitten se ottaa lisäksi ilmaa myös tästä työaukon kautta, eli nämä molemmat virtaukset, ne menee suoraan pois poistokanavan kautta ulos. Ja tämä kaappityyppi aina edellyttää sitten poistokanavan liitännän, toisin kuin tuo äskeinen. Mutta tähän palaamme vielä myöhemmässä vaiheessa. Eli kuten tästä poistokanavasta ehdin jo tuossa mainita, niin A2-tyyppi, mikä tuossa oli se eka kuva, niin nämä ei välttämättä kaikissa käyttökohteissa edellytä sitä poistokanavaliitäntää, eli jos ei siellä käsitellä paljon vaikka kemikaaleja tai hyvin haisevia tuotteita tai jotain, mikä läpäisee HEPA-suodattimen, niin se ei edellytä siinä tilanteessa lähtökohtaisesti sitä poistokanavaliitäntää. Ja tosiaan silloin se voidaan vain suodattaa HEPA-suodattimella sinne huonetilaan, ja tällöin se ei myöskään kuluta niin paljon energiaa, eli lämpöä se ei puhalla esimerkiksi huoneesta sitten ulos, kuten sitten taas poistokanavaan liitetyt kaapit. Mutta tosiaan, jos siellä on hirveästi hajuja, jotka tulee kaasumolekyylinä läpi, niin silloin se on suositeltavaa, että se saadaan poistokanavalla. Tai sitten, jos siellä on karsinogeenisia jotain yhdisteitä, mitä siellä käsitellään, tietyt lääkeaineet, niin niistä tulee sitten taas poikkeuksia, jossa se poistokanava on ehdottomasti suositeltu, jos se on mahdollista. Ja sitten oli vielä tämä B2-tyyppi, ja näiden välinen ero semmoinen, eli on malleja, missä pitää olla ihan kiinteä tämä liitäntä poistoon, eli se ei saada korvausilmaa, kun tämä yleisimmät kaapit, niissä on ikään kuin puolikiinteä liitäntä, että se saa sekundaari-ilmaa ikään kuin myös täältä juuresta, mihin se on liitetty. Mutta tämä menee ehkä jo vähän tässä luennossa liiankin pitkälle, eli jos tästä haluaa joku keskustella, niin poistokanavien liittämisestä ja muusta, niin olkaa luennon jälkeen toki yhteydessä tarkemmin. Sitten tuossa mainitsin sytostaattikaapit ja niiden vaatimukset. Näissä tuli päivitystä tuossa 2017 lopussa tähän normistoon ja siihen liittyviin asioihin, muun muassa testauksien osalta. Eli se on hyvä, jos on näittenkaan muuten tuttuja käyttää sytostaattikaappeja, niin kerrata se asia ja varmistaa, että ne omat laitteet on sitten sen mukaisesti ylläpidetty. Eli niissä tulee lähtökohtaisesti tärkeimpänä niin tämä pääsuodatin. Siellä on käytännössä 2 suodatinta, minkä kautta se ilma suodatetaan, eli 2 kerroin. Ja tietyssä virologian labroissa muun muassa on tarpeen tämä kaksoissuodatus. Ja vielä yksi asia tähän liittyen, eli mikä on hyvin keskeistä, eli sen takia täytyy olla tämä ensimmäinen pääsuodatin sellainen, että se on turvallista vaihtaa, jos sinne on kertynyt vaikka nyt jotain vaarallista lääkeainetta, koska sitä ei saada tai neutraloitua vaarattomaksi millään tämmöisellä dekontaminaation menetelmällä. Eli sitten kun tulee suodattimen vaihtoaika, niin se pystytään kaapin käynnissä ollessa vaihtaa suoraan täältä kaapin työtilan kautta turvallisesti siten, ettei pölistellä sieltä niitä mahdollisia jäämiä niin sinne ympäri huonetilaa ja altisteta ketään sille. Eli perinteisesti, jos on A2-tyypin kaappi, niin se suodattimen vaihto edellyttää, että se avataan sen kaappi, ja siihen on mahdollista sitten, jos sinne olisi jäänyt jäämiä, niin se helpommin leviää ympäristöön, toisin kuin tässä. Ja tässä oli vielä mallina tämä luokan 3 suojakaapit, mutta tosiaan niissä on sitten, jos on kaikkein vaarallisimmat
mikroorganismit, mitä käsitellään, niin tällainen on tarpeen. Eli jos on joku, mikä menee, puhutaan PSL-luokista, biosafety-leveleistä mikroorganismien osalta, niin silloin, jos menee sinne luokkaan, niin ehdottomasti tämä on ainut kaappimalli, mitä sitten voidaan käyttää, eli vaarat, vaikka mihin ei ole suoranaista parannuskeinoa, mutta tosiaan myös se, että jos on joku tuntematon organismi, mitä ei ehkä tiedetä, mitä ollaan tutkimassa, niin silloin tämmöinen on ehdottomasti turvallisin ratkaisu, eli pystytään eristämään se käyttäjä täysin siitä tuotteesta, mitä käsitellään tai tutkitaan. Mutta tähän käydään erikseen, jos jotakin teistä kiinnostaa tai on tarvetta käydä, niin voidaan käydä sitä enemmän. Mutta kolmosluokan kaappeja on joitakin Suomessa, mutta ei mitenkään suuressa määrin, ei ole yleinen. Eli mennään ihan käytännön kautta, että mitä ne vaarat on, miltä me halutaan suojautua, mitä kautta ja millä menetelmillä nyt sitten suojakaappi oikeasti suojaa meitä, kun me sitä käytetään. Eli lähtökohtaisesti sen suojakaapin tehtävä on suojata meitä tämän niin kuin ilmateitse tapahtuvien altistumisten kautta, eli aerosolin tai partikkelin muodossa. Eli nyt puhutaan pääasiassa kakkosluokan suojakaapista. Ja se ilmavirtaus on aina se tekijä, millä se oikeasti suojaa, kun me ollaan ikään kuin avoimessa tilassa siihen työtasoon ja niihin tuotteisiin, mitä käsitellään, eli siinä ei ole mitään hanskaportteja, niin kuin tuossa äskeisessä kolmosluokan kaapissa. Mutta se, että pystytään pitämään ne aerosolit ja partikkelit siellä työtilassa, niin se vaatii, että siinä pitää olla riittävä ilmavirtaus, ja siinä toimitaan huolellisesti ja rauhallisesti siinä työskentelyssä ja sen kaapin luona. Nämä muut nielut ja altistut kanavat, niin ne toki sitten tulee taas toisena, että pitää olla oikeat suojavarusteet, mutta ne on taas toinen webinaari-aihe tyystin. Mutta tosiaan kaapin tehtävä on sen hengitystien kautta nyt ensisijaisesti tietysti yrittää estää, ja no tietysti ne partikkelit, ilmateitse tulee iholle ja näin poispäin, mutta se vaatii taas sitten omanlaiset hanskat ja muut henkilösuojaimet. Sitten meidän pitää aina tietää, että minkälaisen riskitason kanssa me toimitaan, eli mitä ne mahdolliset, äsken mainitsin jo nämä biosafety-levelit, mihin vaaraluokitukseen nämä mahdolliset organismit kuuluu. Sitten jos on lääkeaineita, niin pitää meidän ymmärtää myös, että minkä tyyppisien lääkeaineiden kanssa toimitaan, että mitkä ne mahdolliset vaaran aiheuttamistapat tai minkä kautta ne voi altistaa meitä. Eli osataan suojautua siten vaan oikein, jos me tunnetaan, minkä kanssa toimitaan. Ja sitten jos me ei sitä tiedetä, niin silloin meidän on syytä valita aina se kaikkein paras mahdollinen suojaus, ettei nyt käy sillä lailla, että alimitoitetaan se oma suojaaminen. Etenkin jos me pystytään siihen, ja käytännössä työnantajan velvollisuus on tarjota sille työntekijälle sellaiset suojavälineet ja valmiudet, että se työ voidaan oikeasti tehdä turvallisesti. Se on toki syytä pitää mielessä. Eli riskiarvio tässäkin asiassa on tarpeen. Näistä biosafety-leveleistä tosiaan on olemassa harmonisoidut tai tämmöiset normit olemassa. Meillä on sosiaali- ja terveysministeriö määrittänyt. Nämä löytyy tuolta, jos hakee biologisten tekijöiden luokitusta vaikka Googlella, niin sieltä löytyy ihan listat, missä on sitten hyvin tarkat listaukset ja nämä vaaraluokat eri taudin aiheuttajille muun muassa. Ja esimerkkejä tuossa nyt on muutama, mihin mikäkin kuuluu. Ja jotta nyt tässä niin kuin ymmärretään, mistä puhutaan, niin kakkosluokan suojakaappi niin kuin mahdollistaa aina sinne 1-3 asti olevien mikroorganismien käsittelyn siellä kaapissa. Eli sitten
Eli käytännössä se on jo aika vaarallinen, sanotaanko, jos siellä SARSia tai koronaa käsitellään siinä määrin, että me ei missään nimessä haluta sitä kaapista ulos ja altistua sille. Eli se vaara on kuitenkin jo ihan selvä. Se, mikä sitten tosiaan on se suojamekanismi, niin se on se virtaus, on ehkä se ensimmäinen pitäisi tuossa olla se tiiviys, että sieltä ei pääse mitään pois ja että se suodattaa varmana kaiken sen ilman, mitä siellä kaapissa on ollut, niin mahdollisimman puhtaaksi. Eli sieltä ei kaapista saisi päästä ulos, on ne sitten partikkeleja tai aerosoleja, niin mistään saumasta tai suodattimen läpi varsinkaan niin mitään sellaista, mitä ei haluta. Eli sen takia meidän pitää mitata ja kontrolloida sitä sillä, että se testataan se laite aina säännöllisesti. Eli jos me ei sitä tehdä, me ei voida tietää, että toimiiko se niin kuin pitäisi. Ja tosiaan laitehan itse aina seuraa, jos puhutaan kakkosluokan suojakaapeista, niin joissain standardin velvoittamana, niin siellä on omat virtausmittarit ja se hälyttää, kun tietyt parametrit tai hälytysrajat ylitetään. Eli sen takia myös, kun se testataan se kaappi, niin se toivon mukaan jokaisella aina myös kalibroidaan sen mukaisesti, että se toimii kuten pitää. Eli ne hälytykset ja muut tulisi aina varmistaa, että sekin on kunnossa. Se, mitä tässä jo näistä partikkeleista ja aerosoleista puhuin, näiden välillähän nyt on se ero, että aerosoli tosiaan on tämmöinen nestemäinen, hyvin, hyvin pieni hiukkanen. Partikkeli on ikään kuin kiinteää, mutta myöskin hyvin pieni kokosta. Ja sitten nämä nyt lähtökohtaisesti pyritään sillä HEPA-suodatuksella poistamaan sieltä ilmasta. Mutta meidän pitää huomioida se, että myös voi olla kaasumolekyylejä, just näitä hajuja, jotain kemikaalihöyryjä, niin mitä me ei sitten HEPA-suodatuksella saada pois. Eli näissä tapauksissa sitten, jos siinä työssä vapautuu enemmän kaasumolekyylejä muun muassa, niin se poistokanavaliitäntä on tarpeen, tai sitten on olemassa myös malleja, mihin saadaan aktiivihiilisuodatus kaiken näiden HEPA-suodattimien lisäksi. Eli jos on tila, mihin ei pysty vaikka poistokanavistoa rakentamaan, niin siihenkin on olemassa ratkaisuja nykypäivänä. Sitten mikä näitä suodattimia nyt määrittelee hyvin pitkälti, niin siellä on omat standardit luonnollisesti, niin kuin monessa muussakin asiassa. Eli täällä on nämä puhtausluokkastandardi, mikä määrittää sitten niiden suodattimien kautta, ikään kuin, tai tämä itse asiassa tämä ei vielä liity siihen suodattimeen suoraan, sille on seuraava kuva, mutta siihen, että miten puhdas se työtila on. Eli miten aseptisesti me pystytään työskentelemään, ja tämä pystytään sitten testaamaan sieltä työtilasta, että kuinka puhdas se on. Ja kakkosluokan suojakaapeilla nyt tällä kyseisellä standardilla niin pitäisi yleisimmät kaapit, ne menee tähän kolmosluokkaan, eli se on jo hyvin puhdas tila. Käytännössä se voi olla paljon parempikin sitten, mutta kolmosluokkaa ne valmistajat sen yleensä aina suojakaapit määrittävät, eli siellä pystyy tosi aseptisesti työskentelemään, ja käytännössä se ilma siellä on steriiliä, mitä sieltä suodattimien läpi tulee. Toinen, mikä on tämä puhdas tila-standardin lisäksi oleva, joka tulee sitten, kun lääkkeitä käsitellään, eli sairaala, apteekit tai vaikka lääketeollisuuden yksiköt tai vastaavat, niin siellä on GMP-standardi vielä lisänä, joka antaa sitten vielä lisää tämmöisiä vaatimuksia oman taulukkonsa kautta, eli siellä on sen prosessin seurantaan, kun vaikka valmistetaan jotain lääkeainetta, niin siellä on omat tämmöiset lepomassa työskentelyaikana oleva puhtaus siinä tilassa.
Ja käytännössä kakkosluokan suojakaapeissa aina päästään tähän parhaimpaan A-tasoon siellä työtilassa, vaikka se ulkopuoli olisi ihan tämmöistä niin kuin normaali huoneilmaa, niin sen kaapin pitäisi kyetä kyllä aina tähän A-tasoon niillä käytettävissä olevilla suodattimilla, mitä niissä käytetään nykyään. Ja suodattimien osalta, niin kuin monessa muussakin laitteessa, niin HEPA-suodattimet on nykyään lähtökohtaisesti, niin se ei enää mitään puukehikkoja ole, niin kuin joskus ennen vanhaa, vaan ne on sitten tämmöisiä laskostettuja porosilikaattikuidusta tehtyjä suodattimia, missä on sitten alumiinirunko tai joku muoviseosrunko, että se myös on mahdollisimman puhdas suodatinkin ja toimii varmuudella. Ja niille on oma standardi, sit millä luokitellaan nämä HEPA-suodattimet eri tasoihin. Tästä on syytä huomata se, että mä äsken sanoin näistä, että kaapeille löytyy eri maanosista omat standardit, niin myös suodattimille löytyy. Eli jenkkistandardeissa käytännössä ne puhuu H14-suodattimia, mitä meillä on täällä Euroopassa, niin siellä puhutaan jo ulpasuodattimesta, jos mennään Amerikan puolelle. Eli tämä on semmoinen asia, mikä johtaa välillä vähän harhateille sitten, kun luetaan esitteitä, koska monet esitteet tehdään Amerikan markkinoille. Ja siellä lukee sitä, että meillä on ulpasuodatin, jes, se on paras. Mutta se on sitten meillä täällä Euroopassa, kun me katsotaan tarkemmin niitä brändejä sieltä taulukon alareunasta, niin siellä lukee H14. Eli täällä puhutaan vielä HEPA-suodattimesta. Meillä Euroopassa pitää mennä vähän vielä pykälää puhtaampaa, että me päästään siihen ulpaluokkaan. Eli tämmöinen jännä juttu tulee vastaan näiden suodattimien kanssa, mikä on hyvä tiedostaa. Että jos vaikka hankinta-asiakirjoja täyttää tai tekee speksausta, niin ei mene siinä pieleen. Ulpasuodatin on mahdollinen myös tämän standardin kautta, mutta maksaa todella paljon lisää siihen normaali kaappeihin. Suodattimista se vielä semmoinen tieto, eli käytännössä siellä on tämmöinen most penetrating particle size, eli tietty partikkelikoko, mikä on kaikkein hankalin ikään kuin suodattaa, jos se näin niin kuin tiivistää lyhimmäksi. Eli tässä me nähdään niin kuin, vaikka HEPA-suodattimen pidätyskykyä. Ja tässä näkyy tämä tämmöinen suodatuskyky, ja suodattimet pidättää erikokoisia partikkeleita vähän eri mekanismeilla. Niin se johtaa semmoiseen, että pienemmät partikkelit, mitkä nyt täällä menee tällä diffuusiolla, niin se suodattaa sit niitä helpommin, ja sitten taas näillä muilla tämmöisillä niin kuin seulomalla ja kiinnittymismekanismeilla taas isompia partikkeleita, mutta tämä 0,3 mikrometriä kokoluokka on kaikkein helposti läpäisevin, ja sen takia kaikki suodattimet sitten testataan sillä, että kuinka hyvä pidätyskyky sillä kyseisellä suodattimella on tässä kokoluokassa partikkeleita. Eli tämmöinen tiedoksi, ja sitten on näiden lisäksi muuten olemassa vielä, että se on niin kuin elektrostaattisesti kiinnittyvä ja muuta, mutta joka tapauksessa se on kaikkein vaikein kokoluokka partikkeleista on 0,3, eli se on hyvä tiedostaa. Ja sitä pienemmäthän hiukkaset usein agglomeroituu vähän useamman partikkelin kanssa yhteen, eli se toisaalta helpottaa tiettyjen tämmöisten partikkeleiden suodatusta. Sitten ilmavirtauksesta tuossa puhuin aikaisemmin, ja tosiaan tämä standardi määrittelee sisäänvirtaus ilmavirtausmääräksi kakkosluokan suojakaapeille. Tämä nyt puhutaan siitä A2-tyypistä, niin se on 0,4 metriä sekunnissa. Eli täällä on sininen nuoli sisäänpäin, ja sen tarkoitus on tosiaan suojata pääasiassa sitä käyttäjää ja huonetilaa niiltä tuotteilta, mitä täällä kaapin sisällä käsitellään. Eli tämä on sivustapäin ikään kuin kuvattu suojakaappi.
Ja tämä sisävirtaus nyt on myös testattava samalla lailla kuin täältä ylhäältä alas tuleva ikään kuin tapahtuva downflow, alasvirtaus. Ja sille taas on puolestaan omat vaatimukset 0,25-0,5 metriä sekunnissa, minkä välillä se pitäisi olla. Eli nämä on hyvin tarkat sitten, että ne on tasapainossa, ettei käy sillä lailla, että täältä ylhäältä puhaltava virtaus on liian kova, ja se puhaltaisikin sit osan ilmasta suoraan tänne ulos tästä kaapista. Ja se voisi aiheuttaa sen, että se joku partikkeli tai aerosoli voisi altistaa sitten sen käyttäjän niille tuotteesta irtoaville hiukkasille. Tai sitten päinvastoin, että jos se kaappi, esimerkiksi poistokanava, olisi kytketty ja siellä olisi hirveä imu sillä poistossa, niin se kaappi imisi sitten ilmaa enemmän kuin tämä laite sallii, ja mikä on sen standardin mukaan, niin se voi johtaa siihen esimerkiksi, että se poistokanava imu olisi niin kova, että se imee myös osan tästä alas tulevasta virtauksesta, ja tämä laminaarivirtaus heikkenisi, ja voisi johtaa siihen, että täältä tämä tulvisi, tämä sisään tuleva likainen ilma myös tähän työtasoon, ja johtaa sitten niiden näytteiden, tuotteiden kontaminoitumiseen. Ehkä vähän epäselvästi sanoin, mutta joka tapauksessa virtaukset täytyy olla tasapainossa, niin kuin tämä standardi on edellyttänyt, ja se valmistaja on sitten tarkoittanut, ja se on sertifioitu sitten se kaappi. Et muuten me ei valitettavasti pystytä toimimaan turvallisesti sille tuotteelle eikä itsellemme sen laitteen kanssa. Eli poistokanavasta mä jo kerran sanoin, ja tosiaan mikäli me käytetään siellä kaapissa myös kemikaaleja, hapot ja emäkset, väkevät tämmöiset, ne on vähän hankalia sen suhteen kaapeissa, koska ne myös syövyttää usein suodattimia. Eli niiden kanssa täytyy myös tehdä vähän omanlainen vaara-arvio, koska HEPA-suodattimet ei äärettömästi kestä mitään väkeviä syövyttäviä kemikaaleja, eli siinä on yksi riskitekijä, mutta tietyissä kohteissa joudutaan käyttämään myös niitä. Sitten on liuottimet, on oma juttusa, niiden osalta täytyy muistaa se just, että paloturvallisuus, eli jos siellä hirveän paljon vaikka aerosolina suihkitaan sitä kemikaalia, niin siinä ei saisi syntyä missään yhteydessä kipinöitä, eikä sitten se kemikaalikonsentraatio saisi ylittää sitä niin sanottua räjähdysvaarallista pistettä siellä työtilassa. Ja kemikaalihöyryt muuten, niin toki näiden osalta, jos sitä siellä työssä syntyy, niin se poistokanava on paras, että sillä saadaan se turvallisesti sitten puhallettua koko kiinteistöstä ulos. Ja sitten tosiaan nämä karsinogeeniset yhdisteet, myrkylliset kemikaalit, niin niissä tapauksissa myös niissä poistokanavan liittäminen kakkosluokan kaappiin on ihan täysin niin kuin suositeltavaa. Ja tosiaan huolellista työskentelyä tarvitaan aina, eli useimmiten se kuitenkin on niin, että kiireen kautta tai huolimattoman työskentelyn kautta sit tapahtuu niitä virheitä ja sitä kontaminaatiota pääsee syntymään vaikka niiden tuotteiden käsittelyssä tai puhdistamiset tehdään vähän huolimattomasti, niin silloin siinä on riskit, että tosiaan joku paikka ei puhdistuisi kunnolla. Tai sitten se pääsee se mikroorganismi leviämään väärään paikkaan. Sitten tuosta sanoin etulasin oikeasta korkeudesta. Tässä nyt on laittanut kuvankin oikein, eli mitä tämä tarkoittaa. Eli jos se puhaltaa täältä kaapin päältä tai kiertävä ilmankierto on liian voimakas, me altistutaan helposti siinä vaiheessa sit itse sille virtaukselle. Eli tämän takia tämä kaappi täytyy testata kerran vuodessa ja asennettaessa, jotta me tiedetään, että se toimii oikein. Et ei ole itsestäänselvyys, että kaappi tulisi vaikka uutenakaan tehtaalta ja se tiettyyn käyttöpaikkaan asennetaan, että se varmana toimii just niin kuin pitää. Eli kuljetuksissakin voi tapahtua jotain kummallisia asioita. Tai sitten se
virran syöttö ei ole ihan sama, mitä se on ollut siellä tehtaalla, kun sitten kaappi on testattu. Eli puhallin voi toimia vähän eri teholla jostain kumman syystä. Täällä näyttää siltä, että vähän jumittaa tämä minun ruutuni. No niin. Eli tässä on yksi kaappimalli ja siitä kuva. Eli siellä on näissä kakkosluokan kaapeissa on melkein aina, että siellä on ympäri sen työtason on jotain ilma-aukkoja, minkä kautta sitten se ilman on tarkoitus mennä. Nämä pitäisi aina muistaa pitää mahdollisimman avoimena. Eli jos me tukitaan tästä, niin kuin, tästä rannettujen jälkeen olevat ilma-aukot, niin se ilma kyllä imee, tämä kaappi imee se ilman täältä jostain muualta. Ja sitten pahimmassa tapauksessa se johtaa siihen, että täältä epäpuhdasta ilmaa pääsee seilaamaan pitkin työtasoa. Et muuten yllättävän hyvin se ilma menee, kun se vaikka savutestillä ihan testaa visuaalisesti, että kokeilee tuosta ulkoa laittaa savua siihen kaapille. Se hyvin tarkkaan jo siinäkin näkee, kuinka se imee tänne eturitilan kautta sen kaiken ilman. Ja sen pystyy partikkelitesteillä tekemään vielä luotettavammin tietysti sen havainnollistavan testin. Ja sitten näistä virtaussensoreista, eli lähtökohtaisesti kakkosluokan kaapeissa on aina nämä kaksi virtaussensoria. Toinen on joko siellä tämä kaapin päällä, siellä poistokanavassa. Se seuraa sitä, että se on sama ilmamäärä siellä aina, mitä tuosta työaukosta menee sisään ilmaa. Eli se seuraa sitä, ja jos siinä tulee jotain poikkeavia tuloksia, niin silloin se hälyttää se laite kyllä käyttäjälle. Toinen on sitten siinä tämän pääsuodattimen alapuolella. Se voi olla tässä työtason yläpuolella oleva ritilä yläpinnassa tai ihan siinä työtilassa, niin on sitten tämä alas tulevan virtauksen tämä oma virtaussensori. Näitäkin on muutamia erilaisia, mutta tosiaan se sitten katsoo, että nämä molemmat pysyisivät tasapainossa keskenään, ja jos siinä tulee poikkeamia, niin laitteen pitäisi hälyttää siitä aina sitten käyttäjälle. Mutta niille on aika tarkat määritteet, että miten ne toimii, ja ne tulisi sen takia aina varmistaa säännöllisesti. Sitten muita tämmöisiä turvallisuuteen liittyviä asioita on tosiaan se huoltaminen, eli pitäisi pystyä helposti huoltaa, ja sitten kaikki nämä pääsyt sinne sähkökomponentteihin ja muihin, että on aina laitteesta, kun on kyse, niin aina ne joskus, joku päivä ne hajoaa, on se sitten mikä vaan laite autosta pölynimuriin, niin kyllä ne joskus menee rikki, ja sama pätee suojakaappeihin, eli joku sulake voi palaa tai muuta, niin mitä helpommin se on tehtävissä, niin sitä parempi. Mutta näissä tulee se huomioida, että siellä on usein, on se mikä vaan valmistaja, niin sellaiset kohdat, mitä ei saisi avata, missä on niin sanottu mikrobiologinen vaara, niin ne on merkitty yleensä punaisella tai keltaisella jollain tarroilla ja kylteillä, että älä avaa. Eli sinne ei tulisi työntää päätä sinne ilmakanaviin, sinne suodattimien ja puhaltimien väliin tuosta noin vaan. Etenkin jos me ei tiedetä tasan tarkkaan, että sillä ei ole käsitelty mitään vaarallisia mikrobeja esimerkiksi, koska siinä helposti itsensä altistaa sitten. Sähköturvallisuus on nykyään ihan silleen selvä oltava, eli CE-merkinnät tulisi joka laitteella olla tietysti kunnossa, ja siellä merkinnät näistä sähköturvallisuuteen liittyen ja Euroopan standardien mukaan, että toki meille tulee paljon mainoksia tuolta pitkin Aasiaa, ja kaikista tuotteissa ei todellakaan ole kaikki nämä Euroopan standardit vielä kunnossa, eli niistä täytyy kuitenkin olla tarkka, että minkälaiset merkinnät niissä on. Sitten liittyen vähän siihen sijoittamisiin, niin niihin on olemassa suosituksia. Nämä ei ole varsinaisia ehdottomia vaatimuksia, koska tilat vaihtelee paljon, tosi usein on hyvin ahdasta, ja aina joudutaan optimoimaan se käyttöpaikka ja sen
kaappimallin sijoittelu. Eli totta kai pyritään siihen, että pystyttäisiin mahdollisimman turvallisesti ja puhtaasti toimimaan, ja sen mukaan valitaan tietty kaappimallikin, mutta tosiaan aina parempi, että sinne kaapin ympärille jäisi vähän tilaa. Siellä olisi muutama, vaikka se 30 senttiä, jos mahdollista, niin sivuilla olisi ilmatilaa ja hiukan siellä kaapin takana. Se on usein joku 5-10 senttiä, mikä olisi tosi hyvä, että se ilma pääsee sieltäkin kiertämään. Eikä mikään tämmöinen tuloilmakanava tai muu ikkuna tai joku kummallinen, mistä voisi tulla tuulta sinne kaappia kohden, niin ei suoraan pöhöttäisi siihen työskentelyaukolle, koska se haittaa aina niitä ilmavirtauksia, ja kun meillä on tämmöinen turvalaite kyseessä, niin se ei tietenkään ole sallittu, että se sotketaan sitten se ilmavirtaukset sillä tavoin. Ja että jos on jotain kulkureittejä siinä, niin pyrkisi välttämään, että se ei ole ihan siinä keskellä käytävää, jos vaan mitenkään mahdollista, koska sitten se haittaa, jos yksi on töissä siinä suojakaapilla ja sitten ramppaa ihmisiä edestakaisin, niin siihen tulee melkoinen pyörre henkilön taakse, kun kävellään nopeasti ohitse siitä. Näistä voidaan toki antaa myöhemmin vielä, jos haluatte, niin lisää tietoa. Sitten haalauksiin ja tämmöisiin uusien laitteiden hankintaan liittyen pätee myös muihin isoihin laitteisiin, niin aina ne kulkureittien tarkistamiset, eli että ne mahtuu ylipäätään kuljettamaan sinne, ja onko siellä jotain hankalia kynnyksiä tai ahtaita paikkoja, mistä ne olisi tarkoitus siirtää, niin ne on hyvä aina tosi varhaisessakin vaiheessa katsoa, että onko se nyt edes realistista toimintaa. Et on ollut joskus todella vaikeita ja ahtaita koloja jonnekin puhdastilojen sisälle muun muassa, eli mistä sitten yritetty ujuttaa niitä kaappeja sisään, ja sitten on onneksi toistaiseksi aina saatukin, mutta se on aina mahdollista, että siinä tulee ongelmia, ylimääräisiä kuluja sitten jostain ovenpurkuprojekteista. Eli ne on hyvä tehdä ajoissa ja katsoa, että mitä se edellyttää, että nämä saadaan tämän tyyppisiä laitteita siirrettyä ja toimitettua. Ja että ne saa myös joskus pois. Joskus joutuu välillä vaihtamaankin laitteita, niin se on hyvä huomioida aina tilasuunnittelussa. Sitten näihin liittyy tosiaan tämä ilmanvaihtoliitännät on yksi isoimmista haasteista, kun puhutaan kakkosluokan kaapeista sen osalta, että se kaapin toiminta ja sen toimintaturvallisuus on hyvin kriittisesti riippuvainen siitä, että se poistokanava toimii oikein. Jos sinne ei pystytä puhaltaa sieltä kaapilta riittävästi ilmaa tai se imee liian kovaa, niin se kaappi piipittää, kertoo heti käyttäjälle yleensä, että nyt on joku väärin, ja sitten se näyttää kyllä usein siltä, että se kaappi ei toimi, vaikka se poistokanava ei vaikka vetäisi tarpeeksi. Eli useinhan se sitten puhaltaa, näissä on puolikiinteitä liitäntöjä, niin sieltä saattaa ilma jopa puhaltaa sieltä poistokanavan liitännän aukoista sinne huonetilaan, mikä ei ole silloin oikein. Eli ne aukot vähän tasaa sitä painevaihtelua kanavassa, mutta idea on, että kaikki ilma, mitä kaapista tulee, niin menisi myös sieltä poistokanavasta sitten pois. Mutta tässä on just se, että aina joka kaapilla on eri virtaukset. Ne pitää aina sen valmistajan edellyttämien niin kuin vaatimusten mukaan säätää. Ja se just, että näillä testauksilla saa ainoastaan selville, että ne toimii sitten niin kuin pitää. Ja se ei yleensä ihan hetkessä tapahdu, eli siihen pitää varata aina uusien laitteiden asennuksessa vähän aikaa, että se tilanne rauhoittuu, ja aina kun tulee tilamuutoksia, paineerot vaihtelee, niin on mahdollista, että se kaapin virtauksetkin sitten on alttiina sitten muutoksille. Näihin liittyy sitten myös se automaatioliitännät, eli ne kannattaa myös muistaa, että jostain me halutaan se tieto, että nyt me laitetaan kaappi käyntiin, niin että se poistokanava kanssa käynnistyy sitten sillä samalla hetkellä. Muuten se laite ei toimi ja se ei ole valmis käyttöön, kun me halutaan sitä käyttää. Eli se on muistettava myös aina, jos se kaappi tullaan liittämään kanavistoihin.
Mittauksista tuossa jo sanoin, en valitettavasti hirveän syvällisesti pysty niistä sanoa tässä aikataulussa, mitä meillä on, mutta mielellään keskustellaan lisää. Mutta tämä EN-standardi, tämä määrittää tosi tarkkaan, että miten, millä välineillä, mitkä ne raja-arvot on, että miten se kaappi pitää testata kerran vuodessa tai asennuksen yhteydessä, tai mikä on sen vaikka niin kuin tuolla sertifiointivaiheessa tehtaalla pitänyt tehdä testit, niin se määrittää tämä standardi hyvin tarkkaan, että siitä jos sen kirjoittaa vaikka hankinta-asiakirjoihin, että EN 12469 mukaiset luokan 2 suojakaapin testit, niin sillä ei mennä kauhean pitkälle pieleen, että silloin se pitäisi olla kaikki tehty sen mukaisesti. Eli siihen nyt vähintään ainakin ne virtausmittaukset ja suodattimien vuototesti pitää aina sisällyttää, jotta tiedetään, että se suodattimet toimii ja virtaukset toimii. Ja sitten on tuossa puhdistettavuudesta, eri laitteissa on erilaisia kulmia, kohtia, saumoja. Valmistajasta riippuen myös siellä on patentteja, mitkä rajaa vähän mitä voi olla käytettävissä. Eli joissakin laitteissa, vaikka etulasi puhdistamiseen, täytyy käyttää jonkinlaisia apuvälineitä, joissakin sen saa avattua eri lailla kuin toisissa. Ja valitettavasti se just, että jotkut patentit estää toisia sit käyttämästä minun mielestä parhaita menetelmiä kaikissa mahdollisissa kaapeissa, mutta lähtökohtaisesti kuitenkin tiedettävä, että miten kyseinen kaappi aina puhdistetaan, koska siihen aina on olemassa jotkut hyvät keinot, että saadaan se varmana pysymään ne pinnat puhtaana, koska se on yksi tärkeimmistä asioista, kun puhutaan mikrobiologisesta puhtaasta tai aseptisesta työskentelystä. Sitten on olemassa UV-valoja. Nykyään tulee kaikenlaisia tämmöisiä sumutettavia pinnotteita, mitä pystytään hyödyntämään. Niistä tulee meillä muuten yksi luentokin tässä webinaari tässä kevään mittaan liittyen kylmälaitteisiin. Mutta tosiaan UV-valo on pitkään ollut suojakaapeissa käytössä ja niihin liittyy myös, että lasit olisi hyvä olla UV-suojatut, että ympäristö ei silloin altistu sille UV-säteilylle, mutta hyvä lisä siihen pintahygienia edesauttamiseen, mutta ei korvaa sitä perusdesinfektioaineita ja pintojen puhdistamista. Ergonomiaan liittyen se, että melkein meillä tänä päivänä, mitä toimitetaan kakkosluokan kaappeja, niin noin 90% toimitetaan tuommoisella korkeussäädettävällä jalustalla. Mutta edelleen on olemassa tiloja, just matalia, vaikka puhdastiloja tai muita huonetiloja, missä ei ole tilaa nostaa sit kaappia kauhean ylös, niin silloin on käytännössä paras, kun on säädettävä hyvä tuoli ja säädettävä jalkatuki, niin sillä monesti päästään aika lailla samoihin ergonomia-asentoihin lopulta kuin säädettävällä kaapilla, ja se on usein huomattavasti edullisempi, mutta tämä toki on hyvä pitää mielessä. Ja silloin nuo kanavaliitannet monesti saattaa olla vähän vielä paremmat tai helpompi toteuttaa. Sitten täällä on vielä kohta äänen voimakkuus, eli niin kuin monessa laitteessa, niin se on hyvä, että ei kuulu hirveä ääni laitteista. Mutta suojakaapeissa täytyy muistaa se, että tärkeintä on, että siellä ilma virtaa mahdollisimman tehokkaasti, ja valitettavasti se kilpailu äänen voimakkuudesta on markkinoilla johtanut jopa siihen, että siellä on niin kuin menty ihan raja-arvoihin tietyissä malleissa, että on saatu se ääni niin matalaksi kuin mahdollista, ja se vähän niin kuin jopa sen turvallisuuden varjolla, eli se äänenvoimakkuus ei lähtökohtaisesti saisi olla se ykköskriteeri tai kakkoskriteerikään kaapille, vaan se, että se ilmanvirtaus on oikeasti tehokas, voimakas, ja se suojaa sitä käyttäjää siinä työskenneltäessä ja myös tuotetta. Et meilläkin on monenlaisia kaappimalleja, ja sen huomaa sen trendin tässä vuosien saatossa, että siellä on
äänenvoimakkuutta on korostettu vähän jopa liikaakin siinä määrin, että se turvallisuus ei ehkä ole pysynyt mielessä riittävästi, mutta se on syytä pitää mielessä kanssa. Sitten muutamia kuvia tässä vaan näytän lisävarusteista, minkälaisia on kaikki vaakatasoja, voi upottaa, integroida altaita, näyttöjä, liitäntöjä, varavirtalaitteita näihin suojakaappeihin. Eli monenlaista on mahdollista saada liitettyä suojakaappeihin tai liitettyä vaikka rinnan erilaisia suojakaappeja, jotta saadaan semmoinen selkeä vaikka työjärjestys, että jossain kaapissa valmistellaan tai puretaan näytteitä ja sitten toisessa sitten valmistetaan jotain niistä tuotteista ja niin edelleen. Ja sitten jätteen käsittely on olemassa myös omia ratkaisuja, että saadaan niitä tuotua pois kaapista mahdollisimman turvallisesti. Eli vaikka tässä nyt on esimerkki Bernerin tämmöisestä kuumasaumausperiaatteesta, mutta sitten on läpivientiportteja ja kaikkia tällaisia toteutettu, että niitäkin pystytään tekemään. Meillä aika tässä loppuu ihan justiin, ja pari sanaa joudun vielä sanoa tähän yliajalla, eli silloin kun toimitaan tämmöisellä kakkosluokan kaapilla, niin se huolellisuus, pintojen puhdistaminen ja tämmöinen rauhallisuus ylipäätään siinä työskentelyssä on tärkeää, eli ja siinä ei saisi olla mikään hoppu. Ja näissä on aina se, että niissä täytyy olla se käynnistymisaika, kun on kyse laitteesta, mikä kierrättää ilmaa. Eli sen pitää ehtiä ensin käynnistymään, että se ilmakierto tasaantuu ja että se ehtii puhdistumaan se ilmamäärä, mitä siellä kaapissa on, ennen kuin voidaan alkaa aseptiset työskentelyt. Muuten me voidaan tai siis siellä voi syntyä kontaminaatiota herkemmin. Se on yleensä just joku 3 minuuttia on nyt semmoinen minimi, mitä on hyvä odottaa ennen kuin ruvetaan oikeasti tekemään niitä tärkeimpiä kriittisiä toimenpiteitä. Yleensä malleissa on toki mahdollista tehdä jo puhdistamista ja aloittaa työn valmistelu ja siirtää välineitä sinne kaappiin jo ennemmin, mutta tosiaan ennen kuin aloitetaan ne tärkeimmät työt, niin sitten kannattaa odottaa, että se ilma on varmasti puhdasta ja se ilma kiertää ja ne mittarit, mitä siellä näytetään virtauksista, niin on kanssa OK-merkinnät niissä, että se on kunnossa. Ja lopettaessa toki myös ihan sama, ja työn aikana, että rauhallisesti. En lähde näitä erittelemään näitä kohtia, mutta toki meillä saa ohjeita sitten ihan tämmöisiä peruskäyttöön liittyen, eli mitä pystytte sitten hyödyntämään itse käytössä, kun olette suojakaapeilla. Ja tietty työn kulku on hyvä suunnitella etukäteen, että se menee sieltä puhtaasta likaseen päin. Ja vielä tämä lopettaminen, että sitten kun lopetetaan työt, niin puhdistetaan ne pinnat, käsitellään, mielellään desinfioidaan ne kaikki välineet, tuotteet pinnoista, mitä siellä on käsitelty, jotta voidaan turvallisesti ottaa ne pois sieltä suojakaapista, ja se olisi valmis sitten seuraavalle kollegalle vaikka käyttöön se suojakaappi oman työn jälkeen. Ja sitten on olemassa vielä vähän variaatioita eri organisaatioiden kesken, että sammutetaanko luokan 2 suojakaappeja aina käytön jälkeen vai jätetäänkö ne jonnekin virransäästötilaa, niin se on jokaisen organisaation tietysti oma päätös ja sisäisen ohjeistuksen varassa, mutta useimmat valmistajat tänä päivänä suosittelee, että laittaa etulasin kiinni ja sulkee kaapin ja sammuttaa sen, niin se usein on kaikkein energiatehokkain ja kaapit kestää pisimpään, kun taas, että jos se on aina päällä se kaappi, niin toki se pysyy ehkä vähän puhtaammana se työtila, mutta se altistuu kulumiselle ja se koko ajan kuluttaa energiaa ja puhaltaa sitten, jos on poistokanava kiinni, niin jatkuvasti 24/7 ilmaa pois sieltä tilasta, ja puhdastiloissa aiheuttaa hyvin suurta energiahävikkiä sillä, että täytyy tuottaa sama määrä sitä puhdastilan ilmaa kuin mitä se kaappi puhaltaa pois. Mutta nämä on tapauskohtaisia ja ne on hyvä huomioida, kun
suojakaapin käyttöä ja niitä suunnitellaan. Mutta minä kiitän, en ihan kaikkia ole tässä käynyt, mitä mulla täällä olisi näissä pitkissä kalvoissa, mutta näytän tähän loppuun nämä tulevat webinaarit, eli meillä on tulossa lääkejääkaapeista tosiaan tässä seuraava webinaari, sitten on syväjäistä tulossa seuraava. Tuossa oli tosiaan, mainitsin siitä itse desinfioituvista pinnoitusratkaisuista. Nämä on uusi juttu, mikä on hyvä kuunnella. Ja sitten on muita näitä suojakaappeihin liittyviä asioita, hanskakaapit, laminaarikaapit, vetokaapit, suodatinvetokaapit. Tulee vielä isolaattoritkin tuonne myöhemmin, mutta useampia erilaisia webinaareja tulee tässä kevään mittaan. Ja jos on jotain kiinnostuksen aiheita, että haluatte kuulla jostain lisää, niin olkaa rohkeasti yhteydessä, kysykää meiltä vinkkejä, ohjeita ja ratkaisuja. Eli autetaan kyllä mielellään. Ja meiltä tosiaan kotisivulta löytyy jonkun verran suojakaapeja, ei kaikkia, mitä meidän valikoimassa on, mutta tärkeimmät. Ja tuo info@laboline.fi, niin sieltä meidän myyntihenkilöstö tavoittaa, ja toki sitten kotisivun yhteydenottolomakkeiden kautta.